Siitä voi jo tuttua. Ja mene ottamaan vastaan, mutta sinne hyvää, loistavaa. Tosi hyvin, JG. Sä voit korjaa sen avastulon. Noin ja paikkaa uudestaan. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Nyt vaan mietit, miten päin lähdet ohjaamaan kohti putkea. Alle uudestaan. Eli koiralle takaleikkaus putkeen, varsinkin mustaan putkeen, ei ole helppo. Eli tee mieluummin se valkku. Silloin siitä tulee sille hyvä looginen linja. Menkää joo, alta. Käännä siitä alle vaan. Jee. Vau, miten hyvä. Ja palkkaa, laita nami sinne alas. Noin just, nyt on hyvä. Hyvä. Hyvä, liiku itse. Hyvä. Tarkka. Hyvä, tarkka. Hyvä, tarkka. Tosi hyvä. Hyvä. Hyvä, palkkaako jo? Hyvä. Palvelu pelaa, Katja, oikein hyvä. Okei, otetaan vielä. Joo. Eli joo, mut nyt se oli, nyt tossa oli niinku ihan selvästi niinku ajatus ja idea mukaan. Eli nyt sun liike tohon asti oli hyvä. Eli nyt me otetaan uudestaan tästä putkesta toi pätkä. Ja nyt katot, että se koira ei jää sun selkaan. Ja me päästään toi loppuun. Hyvä, nyt oli hyvä meininki. Siihen putkeen vaan vauhdissa. Hyvä, mene, hyvä, loistava.